Moikka! Eli kun on vielä vähän aikaa tätä viikkoa jäljellä ja tämän viikon tuotteena on edelleen tämä kaunistava päivävoide, niin mä ajattelin tulla vielä kertaan vähän testituloksia tälleen videon muodossa. Ja mulla on vähän ristiriitaiset fiilikset, koska tämä tuote on ollut sekä hyvä, mutta sitten toisaalta tämän käyttö ei ole ollut ihan mutkatonta. Että nyt taas mä kirjoittelin viimeksi onnistumisesta, että sain levittymään tämän tosi hyvin. Mutta sitten taas eilen aamulla, kun levitin tätä puhtaalle iholle, niin se lähti taas kuoriutumaan. Ja mä en mitään muuta selitystä keksinyt, kun edellisillalla mä olin käynyt saunassa ja levittänyt illalla sitä seerumia iholle. Eli iho oli puhdas, mutta koska mä ajattelen ainakin, että jos mä oon saunannut edellisiltana ja levittänyt ainoastaan tällaisen voiteen seerumin iholle, niin mun ei tarvi sitä enää aamulla puhdistaa uudestaan, koska ei ole mitään meikkituotetta siinä iholla kuitenkaan. Joten siitä sit oli vissiin jotain jäämiä siinä iholla edelleen siitä seerumista, ettei se ole täysin imeytynyt, koska tää lähti kuoriutumaan. Mitään muuta mä en keksi, koska tänä aamuna sitten taas eilisen saunan jäljiltä iho oli ihan puhdas edelliseltä illaltakin asti, ettei siinä ollut mitään voiteitakaan ja taas tää levittyi ihan nätisti. Joten vähän on ristiriitaiset fiilikset. Mutta tietysti sen seerumin kanssa testaillaan tarkemmin myöhemmin ja sitten mä kyllä paneudun siihen, että onko se oikeasti, että se ei vaan jotenkin sovi mun iholle. Mutta noin niin kuin peruskäytössä ja silloin kun tää toimii, niin mä oon tähän tosi tyytyväinen.